siis Sila. Kyllä. Sila, kyllä. Niin, joo. Että sinällään uusi pelipaikka hänelle. Mutta varmaan tulee nostaa sieltä, niin kuin näkyy, siellähän se viilettää jo menemään. Kyllä, ylimpänä pelaajana. Ottelu on käynnissä, otetaan vielä lisää näihin yksittäisiin pelaajiin tuossa myöhemmin. Tulee mutta loistava tilanne heti. Steven Morrison on karus, tuleeko tästä rankkari? Kyllä, pilkku saman tien. Aivan käsittämätön alku tähän otteluun. Nyt väitän kyllä, että en ole koskaan ennen nähnyt, varsinkaan live-urheilussa, noin 8 sekunnin kohdalla vielä tämä pilkku, ja nyt se sitten loukkaantuu ikävästi Steven Morrison heti alkuun. Todella ikävä paikka, jos tästä tosiaan Steven Morrison joutuu ulos, mutta voi hyvänen aika, mikä alku tälle ottelulle. Ja tosiaan Morrison, äärettömän vaarallinen pelaaja, viime kauden 3 ottelussa KPV:tä vastaan, joka pelissä maali. Se on aika kova saava. Sebastian Strandvall, legenda, loistava pelaaja pilkulla. Sieltä tosi käsittämätön alku tälle ottelulle. Strandvall ottaa vauhdin. Strandvall laukoo ja kyllähän se on niin varma maali, että tuollaista pilkkua, tuollainen pilkku tuota tosiaan. Se olisi uponut sarjassa, kun sarjassa tyylikkäästi ottaa siinä Teppo Marttisen sivuun, odottaa ensimmäisen liikkeen ja sijoittaa alakulmaa. Ja Vaasan palloseura siirtyy heti 1-0 johtoon. No on hyviä pilkkoja, kun laittaa eri kulmaa, mihin maalivahti menee. Aivan. Tämä on juuri se, onko tämä se legendaarinen, mitä eräs suurin on noussut hyvin tukemaan tätä hyökkäystä tuon kulmatilanteen jälkeen. Sitten Kuringa syöttää sinne keskustaan. Pahkasalo laukaus lähtee, mutta sivuverkko vaan pöllättää ja näin on VPS kestää. Joo, aika pienestä kulmasta joutuu ampuun. Hyvin rakennettu tila. Nopeus on kyllä heidän puolellaan, kyllä. Kun vastahyökkäyksen pystyy lähteä. Ja jos, varsinkin jos linjat on repaleisia, niin että tulee hyvää keskitystä ja siinä kilauttaa sitten, oliko se Ollila, joka kilauttaa pallon tolppaan. Hieno keskitys sitä oikean laidan puolelta ja Ollila pääsee vasurilla tirmaseen suoraan puolivolleon, mutta tolppa siinä kolahtaa. Joo, oli vähän samanlainen peli kuin mistä tuli KPV-maalia. Tulee sitten uhkarohkea avaus, kun Leisalle tästä avautuu. Hyvä paikka ja Tarvonen tykittää. Ei mene paljon yli kautta ohi, mutta riittävästi kuitenkin. Siinä on aika uhkarohkea peliavaimista nuorelta Leislahdelta. Uskon, että ei kyllä pätkääkään yrittänyt tuohon sitä palloa. No että, joo. Että niin taitaa olla tästä. Tuleeko keskitys, vai lähteekö laittaa suoraan? Pahkasalo. Että lähtee yrittämään suoraan. Ihan hyvän näköinen yritys, mutta näin. Että parhaimmillaan se on sitten tämän näköistä, että kun on sitä rohkeutta. Tulee loistava avaus sitten Alanko tulee boksiin sisään, laittaa takatolpille ja se on siinä 2-0 taululla ja se on Mamadou Sarr, joka käy laittamassa yhden ehkä uransa helpoimmista palloista sisään. Aivan upea suoritus siinä laituri Samu Alangolta, joka pistää hienon matalan syötön keskityksen tuonne taka-alueelle ja siihen tulee sitten Mamadou Sarr ja pääsee niin sanotusti ottamaan kirsikat kakun päältä. Ottelu lukemiin 0-2. Hei, mistä lähti maali? Maalipotku Vepsulla tuolta. Kyllä, pystyttiin pelaamaan. Taas pitkä avaus. Tämä on vaan sanoksi eka maali. Joo, pystyttiin pelaamaan pari rohkeita syöttöä alakirjassa. Sen jälkeen KPV:n pakka auki, pitkä pallon linjan taakse. Nyt täytyy sanoa sitten sekin, että mä katsoin aluksi, että maali Tepi Marttinen tulee ulos. Luki itse, että ei mennä. Okei, sekin on okei, sitten ei mennä. Sen jälkeen äijä käytännössä 2-0 vastaan. Kyllä, ja viime kaudellakin on suunnin käden jälkeen alkoi näkyä. Kyllähän VPS loppukaudesta oli voittava joukko. Ja nyt tulee sitten Tarvoselle. Hyvä paikka, Tarvonen lähtee laukomaan, mutta tämä on helppo palaamaan Rasmus Leislahdelle. Mutta sitten se, että me ei osata ennakoida sitä, että hän tulee sinne. Että olisi keskikenttäpelaaja niin jotenkin miettinyt sen jo etukäteen. Loistavaa melkein syöttö ja sen jälkeen Pahkasalo laukoo, mutta helppo torjunta, hyvä torjunta Leislahdelle. Ikävä kyllä oli siellä Neifin paidassa. Kyllä, aivan loistavaa. oli hyvä ja on, niin kuin väläyttelee taas, että sieltä lähtee Pahkasalo, kulmuri, se on hyvän näköinen, tulee siihen keskustaan, mutta sen pystyy VPS soitamaan melkein. Vieläkin siellä boksin sisällä pyörii, tekee itselleen tilaa, mutta ei tällä kertaa. On. Niin ikinähän ne pelaajat, jotka on pois kokoonpanosta, ne eivät ole sitä peliä ratkaissut. Ollila, hyvä syöttö. Keskustaan Tarvonen tulee, pääsee nostamasta tuota Pahkasalo ja hienosti viivaltaa sen. Pelastaa aivan loistavasti. Oliko se sitten Samba, oliko se Sila, joka siihen tulee? Taisi olla, joo. Sen verran kaukana. Koitetaan katsoa tästä hidastuksesta, jos me kauempaa sen näemme. Taitaa olla Sila, joka sen viimeisenä tulee, mutta hienosti taistelee. Laittaa pitkää avausta ja Alanko on siellä seiskojen taistelussa kiinnosta vastaan. Hyvin hereillä, pystyy antamaan sen viereen Strandvall uudelleen Alankolle. Alankon pallo lähtee ja tulee ojat sinä. Ja ainoastaan KPV pelataan se, että vähän
vähän siinä potkaisee pallosta ohi Steven Morrisen, jota muuten ei usein tämä kaveri tee, mutta loistava nopea hyökkäys taas vierasjoukot tässä näin ja vähän ei se kaukana ole. Hyvin pääsee myös häiritsemään sinne KPV-puolustus. Joo, kyllä. Siinä, tästä tulee tämä KPV:n tilanne. Siinä niin kuin täsmässä aloite ja sitten syöttö ja tässä jälkimmäisessä tilanteessa alkoi vähän hyvin yksikkösistä tuossa voiton. Morrisen. Enää hyvä sanonun taistelu. Antaa sen viereen, että Tarvosen paikka. Tarvonen lähtee laukomaan. Leislahdattaa loistavaa jalka, torjunta ja kyllä, mikäs tuossa on pelata. Melkein laittaa juoksupalloa kohti Hajermania. Hajerman ehtii tähän ihan hyvinkin. Näytti jo siltä, että menee yli, mutta Hajermanhan tulee sieltä, harhauttelee useammankin. Sitten tulee purkua kohti Melkeä. Melkeillä on vetopaikka. Melkein laukoo ja ei mene paljoa ohi. Hirmuinen kanuna lähtee Melkeiltä, mutta se menee sen puoli metriä ohi ja siihen samalla sitten epätuomari Kalle Mäkinen päättää, että tuolla laukauksen jälkeen hommat on nähty ja lyödään pillit pussiin ja lähdetään puoliajalle. Aki Lyyski, tässä on nyt 45 minuuttia suomalaista kapfutista takana tälle päivälle, niin kerropa nyt, mitä me tuolla kentällä nähtiin? Nälkäinen vepsu. Melkein oli kyllä paljossa mukana. Oli vähän heikkoja avauksia, sitten oli loistavia suorituksia ja oli kyllä äärettömän paljon framilla. Joo, sinne värikäs pelaaja. Nyt on hyvä, katsotaan tämä. Nyt tulee hyvä tilanne ja siitä iskee sitten kylmän rauhallisella viimeistelyllä. Aleksi Tarvonen uransa ensimmäisen maalin vihreissä. Se oli aika lailla tyylikäs viimeistely. Ja tuossa ennen ottelua nimenomaan valmentaja Vuotinen sanoi, että me kokeillaan tänään Tarvosta piikissä. Halutaan nähdä, miten hän siellä pärjää. Voiko sinä paremmin CV-merkintää ottaa, kun iskee siinä joukkueen ensimmäisen maalin? Muuten hieno tuo viimeistely. On joo, ja siis ennen kaikkea taas tuli selkeä aloite, että nyt me halutaan tänne. Kinnunen mukana laidan puolelta, Kinnusen keskitys lähtee. Hyvä purku Vaasalaisiltaan, sitten lähtee saanut lonkous. Se on hyvä näköinen, mutta se menee vähän ohi. Joo, tossa. Hyvä haasto taas täällä ylhäällä. Pallo keskelle, kakkospallolla jätkä. Se on aina maalintekopaikka, tai tämmöinen potentiaalinen paikka. Todella, todella eksoottista, mutta hienoa meininkiä. Nyt on tulossa hyvä hyökkäys sitten kotijoukkueelta. Lahkasalo lähtee yrittämään, Leislahti pomputtaa eteen, mutta siinä on ensimmäisenä sitten hikihaastossakin mukana ollut Giuseppe Logidice, joka pääsee purkamaan pallon ulos, mutta rohkea pelaamista sinne Pahkasalolta. Hyvä kierteinen laukaus ja ei sitä ole helppo tuollaista liimata. Tässä näin Pahkasalon veto lähtee, noin se tipahtaa, ikävästi tipahtaa. Siinä taitaa vähän osua pallo käteen, mutta sitä ei vielä. Nyt on Sarrilla paikka, Sarri lähtee, tämä on loistavaa Marttisen. Torjuntaa, loistava tilanne VPS. Nyt loukkaa sitten Amadeus Sarri ikävästi itseään tässä tilanteessa. Jalka, siellä on Tepiltä todella hyvä. Joo, aivan upea. Pääsee vielä tuikkaamaan tuosta noin. Loistava torjunta. Ajetta, jos tuossa nilkka. Siitä tulee sitten hyvä katko KPV:ltä. Tarvonen lähtee laidaltaan, laittaa keskitystä taka-alueelle, mutta siellä jatkaja ole. Mutta ei hirveän kaukana tuossa pompa, niin jopa Vaasalaista oman maaliin, mutta tuo on ikävä pallo katkaista tuollainen. Mutta siinä oli Sepalta vähän, tai mitenkään vähän, vaan häälittömän huolimaton syöttö tuohon keskelle. Ja KPV hyödynsi hyvin kotilaan. 4-5 on. Sieltä lähtee. Niin tulee ja siihen pääsee vielä korkeimmalle Tarvonen, mutta vähän menee yli. Joo, ihan ei päässyt pallon päälle. Oli hyvä kulma. Tuohon KPV on hakenut tuohon etualueelle noita. Keskeltä lähtee jätkä pois ja tiivistää, jolloin toi väli saadaan pois. Tarvonen tulee. Tarvonen lähtee laukomaan. Leislahti ottaa loistavan torjunnan tähän väliin. Tärkeä torjunta. Ja näin lukemat pysyvät 1-2. Mutta siinä kyllä. Siinä on nopea hyökkäys taas kohta. Joo, ja nyt on Tarvonen tehnyt. Niin kuin puhuin jo aikapuolella, niin on ollut ihan mielenkiintoinen nähdä hänet. Tuossa tekee hyviä aloitteita tuonne linjan taakse. Kyllä. Ja no, kuitenkin aina kun pallon saa siihen, niin potentiaalinen. Tulee pakko Katanbiin. Joo, Katanbiin oma jätkintä. Joo. Jätkä näytti mulle väärää numeroa. Eikö mä näytin Tarvonen sitä? Mä näytin sitä, että sä luit väärin. Joo, ja täältä on kyllä äärettömän vaikea nähdä ton toiselle puolelle. Mutta joo, kyllä se on Fabrice Katanbia, joka sisään tulee Herman antaa. Viides Kuukille puhkoo sinne hyvin linjaa. Sitten lähtee laukkaus. Ja taas kerran Tarvonen. Oli komea syöttö. Joo, komea syöttö. Tarvonen ottaa haltuun nopea kääntö, laukaus. Leisla oli hyvä torjunta. Joo, vähän jäi keskelle toi laukaus, mutta niin kuin toi Adamin syöttö oli hyvä. Ja nyt Torvet, kun Mäkinen koskee palloa. Kinnusen keskitys on hyvä. Kakkospallo on Vidiskuk lähtee haastamaan. Vidiskuk kaatuu. Viedäänkö pallo? Ei, pallo välissä. Me ei viedä Pilkulle Vidiskuk. Vidiskuk on samaa mieltä. Ei sitä Pilkulle viedä. Hän jää taistelemaan sinne makuasentoon. Ja siinä tosiaan yleisö vaati Pilkkua, mutta kyllä sinne mielestäni kanssa ei
ihan suoraan palloon meni. Aivan suoraan, niin hienosti puolustettu. Ne lähtee sen verran kaukaa linjasta, että hakeeko jopa tuohon etualueelle sille päähän. Sieltä lähtee Pahkasalon palloon, se tulee hyvin siihen nimenomaan etualueelle mistään kiinni. Ja se oli Tarvonen, mutta mulla menee se, kun sillä on niin samanlaikaisesti. En tunnista vielä poikia niin hyvin, mutta just tää, että... Joo, ei se ymmärrän ihan täysin, ja ei se aina niin helppoa ole nähdä, ketä tuolla väitän, että itselläkin varmasti on mennyt monesti nimet väärin. Joo. Siinä sitten vähän sirkustemppuja Mäkinen kiinnostaa, että tulee tuo palo, tulee Pahkasalon paikka, ja se ei ihan tule puhtaasti tuohon jalkapöydälle, ja se menee vähän ohi. Mäkinen pelannut vähän FIFA, oli komeen näköinen syy. Joo, oli kaikki napit pohjassa. Joo. Hei, hieno hyökkäys pallon riston jälkeen leveyteen. Sitten Santulta tuommoinen ihan oivallinen, sanotaanko näin, oivallinen nosto ja hyvä oivallus. Näin, tuomari viheltää sitten tämän pelin päätökseen. KPV VPS päättyy lukeminen 1-2.